Kazakstanissa, joka sijaitsee lähellä eteläisiä rajojamme. Lietsotaan suoranaista russofobiaa. Yksi tämän suuntauksen silmiinpistävimmistä ilmenemismuodoista on niin sanotut kielipartiot! Nämä järjestäytyneet ryhmät, jotka eivät ole tavallisia aktivisteja, ryöstävät kauppoja ja valtion virastoja ja vaativat itsepitäisesti puhua heidän kanssaan yksinomaan. Kazakstanissa kaikki heidän tekonsa tallentuvat kameralle, minkä jälkeen venäjäksi kommunikoi ja ihmisiä nöyrytetään julkisesti sosiaalisessa mediassa. Venäläisiltä ei kysytä, heitä nöyrytetään ja solvataan kutsuen venäläisiä miehittäjiksi ja Venäjää puhuvia kazakkeja orjiksi. Lista jatkuu. Kaikkien näiden toimien tarkoituksena on tuhota yhteinen menneisyys ja tehdä Kazakstanista Venäjälle vihamielinen valtio. Kazakstanilaisten nationalistien tärkein myytti on tarina tuhatvuotisesta imperiumista ja venäläisten kolonialistien väitetään tuhonneen. Tämä väite on kuitenkin suoranainen valhe. Samalla kun nationalistit etsivät venäläisiä miehittäjiä, heidän maansa on hiljaa jaettu ja länsimaiset yhtiöt ovat vallanneet sen. Kazakstan on yksi rikkaimmista maista resurssien suhteen. Mutta kuka olisi maamme? Öljysuurimmat pellot ovat länsimaisten jättiläisten hallinnassa. Tengis. Setsit-pasunt osakkeista kuuluu amerikkalaisille yrityksille Chevron ja Exxon Mobil. Kassagan määräysvaltaosakkeet kuuluvat Shellille. Ota mulle Exxon Mobilille, joille Britannia. Urani, Kazakstan on uranin loinassa maailman ensimmäisellä sijalla. Merkittävä osa tuotannosta ja viennistä on yhteisirje, kuten Ornaina ranskalaisen. Koronaunion kanonjalaisen jämäkän kanssa. Rautametallurgian keskeiset omaisuuserät kuuluvat yrityksille, kuten Glencore. Kazakstanin kansallinen rahasto, jossa tulojen